kuivan kesän 2021 jäljiltä. Orapihla ja aidossakin vuosikasvut on jääneet vähäisemmiksi, että sekä asiakas että tekijä ovat toisaalta kiitollisia. Eipähän tarvitse niin paljon oksistoja kuljetella kaatopaikalle, kerta ei näitä oikein pihakompostiinkaan pistä, on se sen verran piikikästä. Ollaan yhteyksissä talonmiespalvelu Tampere palveluksessani piha- ja puutarhatöissä Tampereen talousalueella. Talonmiespalvelu@gmail.com yhteydenotto. Kiitoksia. Se on moro.